Se olisi sitten tänään Unkari-ottelu, meidän illan MM-kisoissa. Ollaan pelattu 2 kertaa Unkaria vastaan ja voitettu itse asiassa 1-1. Jere, satuitko ole 2009 pelaamassa Unkaria vastaan? En oo kyllä ollut. Sä et ollut Unkarille häviämässä koskaan? Ei, ja toi on ihan käsittämätön juttu, että näin ei ole päässyt tapahtumaan. Ei Hanneskaan varmaan Unkari? En kyllä muista, että olisin ollut. Ja jos muistaa, niin ei kannata myöntää, mutta siis MM-kisoissa meillä ei ole koskaan aikaisemmin Unkariin kohdattu. Tänään kohdataan, ja ensinnäkin Kivistö, puolustaja on leimattu. Sä oot Kivistön kanssa pelannut, minkälainen pakki sieltä tulee? No Kivistö on, niin kun, se on tasaisen hyvä kaikessa, että varma peruspuolustaja kuitenkin pystyy myös tekemään vähän pelinkin ja näin. Että oli samassa joukkueessa Minskin MM-kisoissa mun kanssa 2 vuotta sitten ja nuorempaa sukupolvea. Saros tulee, Hannes, tänään Leijonien maalille. Minkälainen paikka se on veskarille hypätä nyt sitten tosi toimia? No totta kai varmaan ollut aika vähän tuossa huilia peleistä ja istunut penkillä, niin onhan se olla vaikeeta, mutta nyt vastustaja ei ole kyllä sitä luokkaa, että kyllä mä uskon, että se hoitaa hommaa ihan hyvin kotiin. Siellä on Frank Banham, sellainen suomalaisille tuttu jätkä. Eikö Banhamilla kuitenkin laukaus on edelleen ihan kunnossa? Voidaanko odottaa, että Unkari tekee yhtään maalia tänään? No joo, kyllähän Banhami osaa laukoa, mutta laukoo joka paikasta, minkä saa, ja vaikka ei ole paikkakin, niin vetää silti. Mutta kyllähän tämä peli on tänä iltana semmoinen, että kun se lukee ohjelmassa, niin se pitää pelata pois. Että erittäin vaikea syttyä pelaa tuommoiseen peliin. Ja kyllä mä väitän, että niillä joukkueilla, mitä on jälkeen tänä, niin vaikka yleensä pelattaisiin 100 peliä, niin siinä voi yksi vahinko tulla, mutta nyt on semmoinen homma, että ei sitäkään voi tulla. Että kyllä niin kuin, ei näistä oikein voi sanoa sen enempää, mutta pakko pelata, kun se on ohjelmassa. Aina ne pelaajat sanoo siellä, että kaikki peleihin valmistaudutaan samalla tavalla, mutta joutuuko Hannes tekemään jotain erilaisia jippoja, että saa itsensä syttymään tällaiseen peliin? No en mä nyt tiedä, se on kuitenkin pelataan MM-kisoissa, että edustetaan maata, niin kyllä siinä jokaisella on se ammattilisuus mukana, että nyt vedetään täysillä, vaikka vastustajaa ihan kuraa, että kyllä ne vetää täysillä ja todennäköisesti tulee paljon maaleja. Toi on ajatuksena ihan hyvä, mutta totta kai siis Hannes on oikein siinä, että kyllähän sä lataat ja yrität ja näin, mutta kyllä kun se peli alkaa siinä ja sanotaan, että se tulee ratkeen nopeastikin, niin kyllä se sen jälkeen tulee olemaan kauhean näköistä lätkää, mutta Peli pelataan alta pois ja totta kai voittoa haetaan. Minkälaisia maalimääriä uskaltaisi laittaa Leijonille tänään? No se on just siitä kiinni, että kuinka paljon sit nappaa. Mutta kyllähän siellä on paljon nuoriakin jätkiä ja näin. Nämä on niitä pelejä, missä on tehotilastot ja pistepörssit kuntoon. Mutta kyllä mä uskoisin, että Suomi, sanotaan, että 2-3 maalia pitäisi tehdä joka erää helpostikin. Niistä äkkiä tulisi sitten aika paljonkin, mutta mä voisin sanoa, että kyllä ne nyt yli 5 tekee. Miten Hannes näkee? Mä oon ihan samaa mieltä, että yli 5 menee aika helposti tänään. Mitäs Laine? Jatkuuko maalivirhe? Viime pelissä ei tullut, mutta tuleeko tänään? Kyllä mä uskon, että tulee. Et se oli vähän viime pelissä vähän väsyneen oloinen, että se on saanut nyt huilata tässä päivän, niin luulen, että kyllä se 2 tekee. Okei, mennään katsoa, kuinka pelissä käy tänään, siis 20-15 Leijonat kohtaa Unkaria.